Hei vaan kaikille. Tänään mä teen videon niistä laukuista, joita mä oon käyttänyt tai käytän eniten. Eli tavallaan vastakohta sille videolle, minkä mä tein silloin, että laukut, jotka on jäänyt kaappiin. Eli katsotaan nyt sitten, minkälaista laukkua mulla täällä on. Ja lähdetään näistä pienemmistä, eli tässä on tämä Coachin, nyt mallia en muista, mutta tämä on tämmöinen kätsypikkulaukku, ja mä oon itse asiassa lainannut yhteen isoon laukkuun tästä sitä olkahihnaa, mutta tämä on kätsy, kun täällä on kaksi pikkusta vetoketjutaskua näissä sivuissa. Tuolla on tuo toinen, sitten täällä magnetin, tämä magneetti on muuten tosi vahva. Niin tuolta löytyy täältä löytyy sellainen pikkuinen avotasku ja täältä magnetin alta löytyy ensinnäkin sieltä löytyy vetoketjutasku ja sitten siellä on kuitenkin vielä tilaa muillekin tavaroille. Se on aika syvä, kiitettävän syvä, ja sitten mä tykkään, kun tuossa on noilla kultasella noi vetoketjut ja logot ja kaikki. Ja tuossa on toi Coachille tyypillinen logo tuolla. Elikkä semmonen kiva. Sitä mä yleensä käytän, jos mä käyn keikoilla tai jossain tuommoisessa vähän niin kuin virallisemmassa tapahtumassa. Onpa se tuo valo nyt mulle epäedullinen. Ihan niin kuin se olisi edullinen koskaan, mutta kuitenkin. Sitten mennään niihin mun käyttölaukkuun ja aloitetaan siitä, mitä mä käytän tällä hetkellä. Eli se on tämä Hamiltonin medium koon laukku. Ja tää on ihan siis, että tuo lukon saa auki, jos haluat. Mä en näitä koskaan avaa, koska mä tykkään niistä. Ja tässä poikkeuksena niihin muihin Hamiltoneihin, niin tässä on säädettävä hihna. Hienoa. Ja tämä on tosiaan laukku, joka mulla nyt on käytössä, eli mä en sitä sen paremmin käy läpi, koska siitä on olemassa jo video. Mutta se on nyt tällä hetkellä käytössä. Ja sitten mennään, nyt oikeastaan siirrytään sitten desikuola-osastolle. Eli tästä laukusta on, eli tämä on punk, Marteta Hard Punk. Tai jotain sinne. Eli tästä on olemassa useampi video. Mutta niin tätä mä oon jossain vaiheessa käyttänyt tosi paljon. Ja se on, mulla on näissä tietyissä laukuissa aina, että tänä päivänäkin, jos mä otan ne käyttöön, niin mä laitan tietyt asiat tiettyyn paikkaan. Ja näissä se on, näissä sivutaskuissa on tietyt asiat. Ja sitten kun täälläkin on tuolla on tuo vetoketjutasku, niin sinne mä yleensä laitan lääkkeitä ja tämmösiä. Ja noissa pikkutaskuissa on yleensä jotain pastillia tai jos mä tarvin enää liinaa tai käsidesiä. Ja täällä on tosiaan tämmönen ihana puuvillamainen sisällys. Ja tässä ei ole tietenkään noita jalkoja, mutta tämähän on muuten niin kuin kangasta ja tekonahkaa. Tää kyllä kestää kelin kuin keli. Tää on aina hyvä vaihtoehto, kun vaihtaa laukkua ja tarvii vähän enemmän tilaa, koska tää menee. Oikeasti tätä pystyy kantamaan crossbodina hyvin, niin tähän myös voi laittaa paljon. Elikkä se oli siinä ja sitten mennään katsomaan seuraava. Elikkä mä en muista, onko mä esitellyt tätä. Mulla on tämmönen desikuolilaukku. Tässä on yksi iso etutasku. Mä en oo tätä varmaan mun teille esitellyt. Mä vähän luulen. Mä oon pitänyt, mutta mä en oo. Eli tuolla on sivussa vetoketjutasku. Tuolla on vetoketjutasku ja tuolla. Eli näissä desikuolilaukuissa on aina se ihana puoli. Näissä on paljon taskuja. Ja tuolla onkin se pitkä hihna tuolla pohjalla. Vähän, no tuolta se näkyy. Ja tuossa on tosiaan
kaksi tuommoista avotaskua ja tällä puolella on sitten tota vetoketjutasku tuolta, kun se alkoi. Joo. Tätä mä käytin ainakin 2016. Tääkin on siis vanha laukku jo. Niin kun mä olin töissä, niin tänne menee tosi paljon. Ja tota niin, niin. Sitten kun nämä on kuitenkin, nämä ei ole nämä vetoketjut silleen kiinni, niin tosta voi vaikka joku pullo, puolen litran pullo, tota niin, sojottaa ihan hyvin, vaikka ulkopuolellekin sen ei haittaa. Ja sitten katsotaan seuraava. Tässä on kans tota, niin tämän mä oon esitellyt joskus aiemmin. Elikkä tosta löytyy tommonen tasku. Mulla on tässä varsinkin, mulla on aina tietyt asiat tietyssä paikassa. Sitten tuolla on tommonen tasku ja minkä mä unohdin esitellä viimeksi, niin oli tässä tämä avotasku. Ja tuolla on tommonen kiva kukkatasku. Ja täällä on sitten tosiaan kaksi tämmöstä, mihin on vähän niin kuin verkko. Verkko tossa, mutta silti, tota, silti se on niin kuin tuommoinen avo. Ja tuossa on vetoketjutasku ja tuossa. Ja tuolla on kans sitten, tuolla on sitten tuommoinen vihertävä tasku. Eli tähänkin menee paljon. Ja kun tässä on tota, niin säädettävä olkahihna, niin kyllä menee meikäläisen laukuissa aika korkealle tämä. Niin desikuol on jostain kumman syystä ollut mun suosikki aika kauan, että multa löytyy näitä laukkuja pienimmässä koossa ja sitten isommassa koossa. Ja sit mennään kattoon se mun Ralph Laurenin, mitä mä yleensä käytän. Tähän olisin voinut vielä laittaa sen pyöreen, mutta mä nyt otin vaan tämän double zipperin, eli tämän mustan. Mä en ole vieläkään saanut käytettyä niitä toisia, eli en voi niistä sanoa, että kuinka ne sopii mun tota tyyleihin. Mutta täälläkin on tavaraa täynnä. Että tää siis vetää tosi paljon ja tuolla näkyy tuo etuketjutasku ja tuosta sitten saa, tuolla on yksi tasku ja tuolla. Ja tää on tosiaan, tässä ei niinku käyttö juurikaan näy. Siis nämä on niin kiitettävän ihania laukkuja siitä nämä Saffiano-nahkaset, että kyllä niin kuin, jos ajattelee kestävyyttä, okei nämä maksaa, mutta kyllä ne sitten kestääkin. Ja tota niin, niin tämä vaan on niin ihana. Mä tykkään, kun on kuitenkin kaksi niin kuin vetoketjutaskua tossa, niin sinne saa tosi paljon niin kuin, jos haluaa laittaa vaikka lompakon tai avaimet tai mitä ikinä ihmisellä on, mitä haluaa laittaa vetoketjun tota niin, sisälle, mutta kuitenkin silti, että on helposti saatavissa vaikka bussikortti tai no, jokaisella on eri jutut. Mutta joo, tässä oli tämä mun laukkuvideoni tällä kertaa, eli mitä olen käyttänyt eniten ja onhan noita laukkuja ollut paljon aiemminkin, mutta osa meni sitten muuton aikana pois ja osa on mennyt rikki ja näin poispäin. Mutta tässä on nyt näin äkkiseltään ne laukut, mitä mä nykyään käytän eniten. Mutta joo, ei mulla tämän kummallisempaa tällä kertaa. Nähdään mun seuraavassa videossa ja ei muuta kuin hyviä päivän jatkoja ja katsellaan taas. Moi moi!